Ennätystiukka kamppailu koripallon Suomen mestaruudesta ja Moukarin uusi voin puolivälierä tappioon. Leijonat nousi Ruotsia vastaan 1-1 kolmannen erän lopussa Hannes Björnisen osumalla. Jatkoajalla Konsta Heleniukselle tuomittiin jäähy, jota pidettiin Suomen joukkueen johdossa erittäin kyseenalaisena. 6 vuoden tauon jälkeen mitalipeleihin edenneen Ruotsin ratkaisijaksi nousi ylivoimamaalin iskenyt Joel Eriksson Ek. Leijonat jättävä päävalmentaja Jukka Jalonen ei kohtalokasta 2 minuuttista sulattanut. Siinä on pari mailan nostoa, mutta ei kertaakaan sun lapa hanskaa. Ja sitten jäähy, vaikka oli täysin puhtaasti pelattu, mutta että tuomaritarkkailija vieläkään ei niin myönnä sitä, että vaikka näkee itse, että tuomari saa viheltää, niin tehdä virheen siinä kuulemma, kun luulee, että siinä on virhe. Se on ihan ok silloin. Kaikella kunnioituksella meidän pelaajia kohtaan on siinä nyt niin kuin materiaalissa pieni ero, mutta se, miten me oikeastaan taistellaan, niin kyllä mun mielestä me oltiin se jengi, kello oli vähän enemmän siellä sydäntä jäällä. Leijonien 2 viimeisintä MM-turnausta on päättynyt floppiin. Se on kylmä totuus, jota ei pysty pakenemaan, ei sitten millään. Ja pitää muistaa myös se, että näissä 2 viimeisimmässä MM-turnauksessa Leijonat ei voittanut yhtään jääkiekon isoa maata. Eikö se ole nyt, Jussi, aika katsoa ihan kunnolla totuutta silmiin? Kyllähän Leijonien pelaamisen taso MM-kisoissa on pudonnut 2 viime vuonna aivan dramaattisesti. Se on selvää, sen näkee jokainen myös tuloksesta. Jukka Jalosen pelitapaetu, jolla voitettiin olympiakultaa, maailmanmestaruuksia, nyt näyttää, että siitä on jäljellä vain kultaiset muistot. Mikähän siinä, Jussi, on, että Suomi ei ole pystynyt houkuttelemaan viime vuosina, varsinkaan nyt 2 viime vuonna, näitä laajempaa pelaajakatrasta NHL:stä, mukaan lukien myös Euroopan isot sarjat, Sveitsiä nyt tässä peräänkuuluta. Se on erittäin hyvä kysymys. Täällä Tšekissäkin huomasi, että muilla jääkiekon huippumailla oli valtava määrä NHL-pelaajia, jotka halusivat tulla edustamaan maataan tänne, mutta jostain syystä Suomessa Leijonissa ei näytä olevan sellaista vetovoimaa. Se on iso kysymys, jota varmasti jatkossa joutuu tuleva päävalmentaja Antti Pennanenkin miettimään. Kaikkien aikojen Leijona-valmentaja Jukka Jalonen on siirtynyt näyttämöltä syrjään. Antti Pennanen ottaa ohjat sitten jossain vaiheessa syksyä. Kyllähän se, Jussi, näin on, että Pennasen lähtökohdat eivät ole parhaat mahdolliset. Pitää muistaa, että 2 viime keväänä Pennasen luotsama Ilves floppasi SM-liigan pudotuspeleissä todella nolosti. Lähtökohdat on kaikkea muuta kuin helpot. Antti Pennasen pitää keksiä jotain uutta. Jukka Jalosen taival, se on nyt käyty läpi. Sillä on voitettu mestaruuksia, mutta nyt on jonkun uuden aika. Eli Pennasen tilanne on kaikkea muuta kuin helppo.